perseesi. Jep. Tää visuaalisesti kivan näköinen, mutta tää on niin vitu sekamelta. Sulla pitää olla crossplay päällä, että voit joina. Niin. Ei, mut mulla ei oo crossplayta, se menee no tarvikkaa olla. Täällä on vaan ketä joinaa, joo. Eyes in the sky. Recon up. We have eyes in the sky. They have moved in. Oh, that was funny. Oh, vittu pikkusen sekava. Siis vähän niinku... Se kahdella... Tässä on vähän samaa. We got an empty patrol zone. Mulla on kyllä alkanut tää helvetin hyvin, mä en oo vielä kuollut kertaa, kun mulla on striikki. Mäkään en oo kuollut, mutta en mä oo kyllä löytänytkään ketään. Patrol zone secure! Watch this, I put down a cipher! Attack dogs ready for action! Who doesn't love a puppy pod? Our attack dogs are on the loose! We got an empty patrol zone! Contact in the patrol zone! They got one of our pups! Tasa tarkalleen ja se 109. Let them have it! Russell informant, never report! Double kill! Local informants are helping you out! Enemy got a contact in the patrol zone! They got one of our pups! Nice job! Lost a little guy. Need defense and the patrol zone. Who else wants some? Patrol zone is ours. We got an empty patrol zone. Recon in the sky. On no. Patrol zone is out. Mulla on 23. Nice. They have the patrol zone. Niillä on kaikki striikit täällä. Omat ei tietenkään provaida mitään. Ei UAV tai ei yhtään mitään. Rauhat. Ei, mä oon ihan vitu trakki. Mä oon yhden päässä. Ai saateliks. Mä ammutaan haulikolla selkä. Ai vittu. Cypher recovery. No sais. Eka peli uudessa kentässä ja Nuke. Tumaan next level. Että nyt menee vapaan hyvin kun oli niin. Jep. Next level jumala vittu. Ei vittu. Tätä paremmin ei vittu voi enää pelata. Ei vittu, eka elämä uudessa kentässä Nuke.